Meillä ei oikein ole sellaisia enää. Se oli sellainen, missä kuivattiin vilja. Ja sen takia tämä riihitonttu oli aika arvostettu, että hän suojeli taloa ja riihtä. Ne oli yleensä rakennettu yhteen, nämä talot ja riihet. Niin suojeli, että ei talo syttynyt palamaan. Se mahdottaisi, kun me ristiin hänet nykyaikana sitten vaikka tulitontuksi tai palotontuksi tai mikä hänen nimi sitten mahtaisi ollakaan. Mutta tämä riihikuivattu vilja oli niin arvostettu, että koko Itämeren alueella, se oli muuten ihan suomalainen keksintö. Että kyllä meillä on hienoja keksintöjä täällä aina osattu tehdä, niin tämä riihikuivattu vilja oli niin arvostettua, kun sitä voi kaupata kauemmin ja pitemmille matkoille, kun se ei pilaantunut, kun se oli kuivattu. Se oli erittäin arvostettu. Sitä varten riihitonttua arvostettiin valtavan. Ja sitten kun se suojeli siltä tulipalolta. Ja varsinkin riihitontulle vietiin aina iso lautasellinen puuroa jouluyönä. Te olette varmaan kaikki katsoneet, että ainakin viime vuonna oli telkkarissa semmoinen mainos, missä perhe vei ulos lumihankkeen odottamaan tontulle joulupuuroa. Niin hän tykkäsi ainakin tästä joulupuurosta ihan valtavasti. Sitten taas urhollisesti.